Palatsi oli. Niin se Juha huntti, vittu. Voi persereikä. Tämä menee niinku... Hunttaa, vittu, ota vaikka se ei oo... Ei oo. Menee VM varmaan ehkä, en tiedä. Kurttu nyt, please hunt him down, vittu. Voi paska! Se oli siinä, GGVP, Juha vettää, ei sit. Jumalauta. Vittu! Äjä! Vittu minä en saa vittu ikinä niitä eissejä, kun Juhan on aina pakko. Stäälattava eissi. Minu. Niin vittu, Juha, miksi sinä stiilat multa aina ne eissit? Sinulta ei saa En mä stiilata. tiedä, mä vaan pelastan, kun sä ainakaan mennyt kuolla niille. Meinaan kuo! Vittu. Mitä kävi Juha viimeksi? Mitä kävi 2 päivää sitten? Mitä kävi Juha? En minä muista. En minä muista. Minä vedin 4K vittu duustissa, vika oli longilla vittu. Sinä pelastasit, kun minä olin vittu tunnelissa, herra on longilla, niin herra tappaa sen vittu ihan vittuiles. Hyvä joo. Pitäisikö mun kuolla? Pitäis. Vittu kun meidänkin pitää kuolla. No, missä se on? Arttu ite lähti hunttimaan. Juu, apsi. Apps. Ville huntti. Voi Jeesus, kun tuo kusi aivan totaalisesti! Vittu! Siinä olis ollut se Acein paikka, mutta eipä ollutkaan vittu. Jos se on M4A4, niin oisit vetänyt Aceit vittu, kun enemmän kuteja ja parempi spray. No kun mulla on jäänyt M4A1S tähän akkuun. Niin, kato statse. No. Perse! Vitun homo! Taas. Vitun homo. Vittu vie kättees homo, saatana. Saatana.